Mun nimi on Jani Toivola ja mulla on ilo ja kunnia toimia tänä vuonna Street SM-kisojen suojelijana. Mä oon todella otettu tästä tehtävästä, nimittäin tanssi on mulle aina ollut todella tärkeä ja rakas harrastus. Tanssi on tuonut elämään paljon iloa, se on lisännyt rohkeutta ja se on myöskin lohduttanut monessa kohtaa. Varsinkin nuorena mä muistan monia hetkiä, jolloin oli epätoivoinen olo ja tuntui siltä, että mä en pärjää elämässä. Ja aina kun meni tanssitunnille, niin yhtäkkiä näyttikin siltä, että elämä on hyvää ja ehkä mä sittenkin kelpaan just sellaisena kuin mä olen. Ja siitä mun mielestä tanssissa on ennen kaikkea kyse, että kaikkien tanssi on kaunista, kaikkien tanssi on arvokasta. Ja se teko, että nousee sinne lavalle ja antaa itsestään, niin se on rohkeutta, joka kantaa pitkälle elämässä. Mä oon tänä päivänä kansanedustaja ja kohtaan vieläkin paljon jännittäviä tilanteita. Jos mulla on tosi vaikeaa täällä talossa, niin mä tuun tänne omaan työhuoneeseen, pistän musan täysille, joraan vähän aikaa.